Hirvee. Juomat hesti säm. Täällä on patterilus, antiressi. Ja makuna on blood orangi plus plask surranti. Elikäs veriappelsiini ja mutsis herutus. Otetaanpa siitä auki. Tuolta tulee ihan selvästi makeutusaine löyhkä. Mutta niin maistetaan. Joo, mutsisherutus tuossa maistuu enemmän. Mutta sitten tulee taas noin himpskatin aspartaamit ja muut tuolta. Ei. Miksi näissä ne saa tehtyä hyvän makuisia? En ymmärrä. Siellä on huonot suunnittelijat. Tällä nyt arvosanaksi hikiseen 0.5/5. Noin mukavat päivät. Se on moro.